Mä oon Enväen Leino, mutta miksi joulupukki on niin suosittu? Mietitään sitä. Ja heti alkuunsa siirretään toi luukku. Mä oon niinku vanhus. Joka ei muista näitä. Tänäänhän on Lucian päivä. Se on se mimmi, jolla on ne kynttilät päässä ja valkoiset kuteet ja punainen vyö ja sit semmonen M-kuoro laulamassa sen kanssa. Ja se Lucian pointti on se, että se on valoa tähän joulun pimeyteen ja hänen nimensä hän kääntyy Lucia suomeksi Valotar. Mutta tänään puhutaan toisesta tyypistä, joka tuo valoa tähän pimeyteen tai ainakin sen valoutuvan poron omistajasta eli joulupukista, miksi hän on niin suosittu. Otetaan heti alkuun tää itsestään selvi juttu pois alta. Joulupukki antaa kaikille lahjoja. Eli of course se on suosittu äijä, kun se kaikki saa siltä juttuja. Ja sehän on semmonen, että se antaa niinku nimenomaan lapsille niitä lahjoja. Ja tuhminen lapsille sitten antaa risuja. Tai ainakin se anto joskus. Nykyään tuhmat lapset jää ilman iPhonea. Tai ainakin köyhien perheiden lapset jää ilman sitä iPhonea. Musta oikeastaan tuntuu siltä, että pukki tuntuu suosimaan vähän tommosia niinku varakkaampien perheiden pentuja. Ja se myös sitten vähän tietysti diskriminoi. Jättää huomiota noi buddhalaiset ja muslimit ja hindut ja juutalaiset. Mutta anyway, se antaa kaikille paljon lahjoja, se on. Ollaan iloisia siitä. Toisena juttuna on tänä päivänä tärkeä homma. Joulupukki nimittäin rikkoo tämmösiä kauneusihanteita. Se on semmonen tukeva törkyturpa. Ja se on ollut sujut itsensä kanssa jo monta sataa vuotta. Hashtag body positive. Se myös pukeutuu röyhkeesti siihen punaiseen mauttomaan asuunsa. Mut se ei yritä matki ketään, vaan se on tämmösen oman tyylin, jota päinvastoin tuhannet muut tän näköiset tyypit yrittää matkia joka joulu. Kuin moni ihminen tietää, kun ne näkee jonkun Calvin Kleinin jonkun paidan tai et se on sitä. Mut kun sä näet joulupukin, niin sä se jää joulupukki. Sanopahan vaan. Oikeastaan pukki on tämmönen ylipäätään niinku semmonen niinku moderni, ihanne ihminen. Uusi renesanssityyppi. Siis pukkihan, sillä olisi varmasti varaa ostaa itselleen vaikka joku helvetin kallis Mersu tai Cadillac tai vaikka yksityiskone. Mut ei, se lentää sen työmatkat mieluummin porojen vetämällä reellä. Hashtag ilmastonmuutos todellinen asia. Hashtag Petteri on arisankari. Hashtag pelastakaa valaat. Tai oikeastaan sehän international. Eli hashtag go green, hashtag whale lives matter, hashtag Rudolf is gay, okay. Toisaalta pukki tuo joka vuosi maailman järkyttävän määrän muovia, lahjapaperin roskaa. Se on antanut kasvonsa valtavien firmojen niin Coca-Colan käyttöön ja ylipäätään kaikki firmat isot, niin nehän käyttää häntä hyväksi. Ja varmaan saa aika hyvät rahat siitä. Vähän eri tasoa kuin se, kun joku teinituvettaja täällä hinkkaa hampaita ja jollain, tää halkaisee mun hampaat rutiinityyppisellä jutulla. Ei. Pukki saa rahaa siinä. Kaikki hipsterin lisäpisteet on kariseet pois. Suhteellisen mainstream äijä, 92 miljoonaa kotitaloutta joka joulu. Taas mä teen Trumpia. Mä en kuuntele pukkia enää, kun se ei oo UG. Tää viimeinen kohta on mun mielestä se kai... I'm scared! Viimeisenä on mun mielestä ehkä kaikkein tärkein juttu, nimittäin life goals. Mä inhoan sitä, kun sanoo, että joku on tosi goals, on goals muija tai on goals poikaista tai goals sitä, goals tätä, mutta joulupukki on life goals. Joulupukki on varmaan ainut suomalainen, joka voi tehdä töitä yhtenä päivänä vuodessa, lomailee loppuvuoden ja se on kaikille ihan okei. Tai ehkä katkeran pitkätukan puhetta, mutta mä en oo koskaan kuullut, että kukaan huutelisi joulupukille leikkaa homo lettis tai mene oikeisiin töihin. Jokeri! Kaiken ton edellä mainitun lisäksi joulupukki on vielä jonkinlainen porokuiskaaja. Se sai ne jumalalta lentämään. Ja se teki vielä Petteristä jonkun valoheittimen sinne rekeensä nokkaan. Morjens. Kiitos kun katsoit tän videon. Jos tykkäsit tästä videosta, peukuta tää. Jos tykkäsit musta, niin tilaa tää kanava. Muista seurata Instagramissa, Snapchatissa ja Twitterissä.
Ja kerro kommenteissa vaikka, että onko sun ikkunan takana näkynyt tonttuja. Ja miten oikeesti, jos siellä on jotain hippareita, olisi suosittelen soittaa virkavallalle. Ne haluu ihan eri syystä tietää, että ootko sä ollut kiltti vai et. Mutta näin nää menee kentällä varmasti tonttuja parkissa.